Tervetuloa taas EVTV:n pariin. Tällä kertaa puhutaan sähkönsiirron tehomaksuista ja erityisesti miten ne liittyy sähköauton lataamiseen taloyhtiössä. Tämän vuoden puolellahan on noussut usein keskustelua mediassa näistä tehomaksuista, mikä johtuu pitkälti tästä sähkömarkkinalain uudistuksesta, jonka tavoitteena on se, että tehomaksut tulisi käyttöön kaikkialla. Taloyhtiöissähän tämä ei ole millään tavalla uusi juttu. Mäkin olen törmännyt ensimmäistä kertaa kymmenkunta vuotta sitten jo tehomaksuihin, ja ne on hyvin yleisiä taloyhtiössä, jos on ollut esimerkiksi maalämpöä tai tämmöisiä isompia sähkötehoja. Ja nyt sitten tietysti sähköautot liitetään aina herkutellen mediassa mukaan ja kannattavuus romuttuu ja kaikkea tämmöistä, mutta me käydään nyt läpi, mitä ne tehomaksut ihan oikeasti rahallisesti tarkoittaa, miten niitä voidaan vielä toistaiseksi väistellä ja miten niitä pystytään kyllä hallitsemaankin sitten ihan hyvin, kun lataajien määrä kasvaa siihen pisteeseen, että niiden piiriin on pakko mennä. Ja miten tämä kaikki huomioidaan jo sitten siinä latausjärjestelmän suunnitteluvaiheessa. Yksi polttavimpia puheenaiheita näihin tehomaksuihin liittyen on tietenkin ollut se, että tuhoaako ne koko sähköautoilun kannattavuuden, että kun ne nyt tulee joka paikkaan, että ei enää kannata ajaa sähköautolla, että se on sitten jo niin kallista. Katsotaan parin ihan yksinkertaisen esimerkin kautta, että mitä se oikeasti tarkoittaa. Mulla on nyt tämmöinen tilanne, että jos me lähdetään Vihdin Nummelasta ajamaan Jyväskylään, niin jos meillä olisi polttomoottoriauto, bensa-auto, joka kuluttaa 6,5 litraa bensiiniä 100 kilometrille, niin jos me laitettaisiinkin se bensaan menevä raha siihen tehomaksuun, niin sillä kuukauden tehomaksulla me saataisiin sen verran polttoainetta, että me päästäisiin Nummelasta tuohon Joutsaan asti. Sitten olisi pakko mennä jo tankkaamaan. Huom, se mitä se maksaa kuukaudessa, se tehomaksu. Ja tässä kohtaa me ollaan Caruna Oyn sähköverkon alueella, eli yhdellä Suomen kalleimmista sähköverkon alueista. Mä edempänä näytän tästä vielä tarkemman perusteen. No sitten jos me lähettäisikin Espoosta, eli taas sitten yhdeltä Suomen edullisimmista sähköverkon alueista, niin jälleen jos me laitettaisiin se kuukaudessa tehomaksuihin menemä raha sen bensiiniauton tankkiin ja lähdettäisiin liikkeelle ja yritettäisiin sillä samalla summalla ajaa, niin Mäntsälän kohdalla jouduttaisiin mennä taas jo tankkaamaan. Mut miten ja milloin niitä tehomaksuja sitten ylipäätään taloyhtiössä pitää maksaa? Siihen löytyy muutama semmoinen yleistys, eli jos meillä on se kiinteistömittauksen etuvarokkeen koko yli 3 kertaa 63 ampeeria. Kiinteistömittarin eli sen pisteen, josta taloyhtiölle tulee se sähkön siirron ja sähköenergian lasku, ei siis koko taloyhtiön sähköliittymän. Niin kun mennään yli 3 kertaa 63 ampeeriseen, niin silloin lähes poikkeuksetta mennään tehosiirron eli niiden tehomaksujen piiriin. 3 kertaa 63 ja siitä pienempi, niin yleensä pystytään nostamaan yleissiirrolla, eli tehomaksuista ei tarvitse murehtia. Ja se tehomaksuhan muodostuu useimmiten siitä kuukauden aikana otetusta suurimmasta tuntikulutuksesta. Ja sille on sitten joku hintansa, että paljonko se on euroja kertaa kilowatit tulee tehomaksu. Nyt pitää ymmärtää, kun mä puhun tässä yleisesti, niin mä tarkoitan sen, että mitä se useimmilla verkkoyhtiöillä on. On jotain poikkeuksia, esimerkiksi Lahdessa muistaakseni määräytymisperuste on vuoden suurin piikki, millä maksetaan sitten koko seuraavan vuoden maksut.
ihan kaikki verkkoyhtiöt ei peri isoillakaan varokekoilla lainkaan tehomaksuja, mutta Suomessa on tosiaan 80 sähköverkkoyhtiötä noin suunnilleen, en minäkään tiedä ihan kaikkien niiden käytäntöjä. Ja tämä on juuri se, mitä nyt tuolla sähkömarkkinalain uudistuksella muun muassa halutaan sitten yhdenmukaistaa. Sitten semmoisia ihan tosiasiallisia tilanteita, milloin taloyhtiö nyt käytännössä maksaa niitä tehomaksuja, niin tämmöinen esimerkiksi on siirrytty maalämpöön, ottaa niin isoja tehoja, että ollaan jo väkisinkin yli 3 kertaa 63 ampeerin varokekoossa, VILP, eli vesi-ilmalämpöpumppu, sähkökattila. Monessa uudemmassa, isommassa taloyhtiössä on jo esimerkiksi ilmanvaihtokoneista tulevaa kuormaa niin paljon, että ei pärjätä enää 3 kertaa 63. No sitten tietysti sähköauto ja latausinfra on nyt se yksi asia, ja sitten todella usein mäkin olen törmännyt taloyhtiöihin, missä sitä maksetaan ihan vain tiedostamattomuuttaan. Siellä on ennen etäluettavia mittareita, ennen tehomaksuja, niin ollut suurempi varokekoko kiinteistön käyttöpaikalla, ja sitten sitä ei ole vaan koskaan muutettu pienemmäksi, kun nämä tehomaksut on alkanut tulla, ja taloyhtiö on saattanut niin kuin 10 vuoden aikana menettää siinä toistakymmentä tonnia fyrkkaa. Näitä tulee edelleen vastaan aika paljon. Tässä on nyt vielä kuvana esitetty sit tarkemmin se piste, mikä määrää, tuleeko sen tehomaksu vai ei. Eli ei mietitä sitä koko taloyhtiön sähköliittymää, minkä takana on kaikki asunnot ja sitten se kiinteistösähkö, vaan se on nimenomaan se kiinteistömittarin etuvarokkeen koon mukaan. Sitten seuraava kysymys on aika usein se, että joutuuko autottomat osakkaat sitten maksamaan niitä tehomaksuja, kun niiden piiriin joudutaan sen sähköautojen latausjärjestelmän vuoksi. Vastaus on kyllä ja ei. Jos asiat tehdään järkevästi, niin eivät joudu. Ikävä kyllä monessa taloyhtiössä on jo tullut esiin, että asioita ei ole tehty järkevästi. Ja nythän se ei järkevästi tekeminen tarkoittaa tätä, että meillä on siellä taloyhtiössä se kiinteistösähkömittari ja sitten sinne taakse vaan laitetaan niitä latauspisteitä. No nyt kun meillä on tehosiirto sit siellä on niin paljon kuormaa, on ilmanvaihtoa, tulee ne lataukset sinne, niin eihän me niin tehtynä voida tietää, että milloin se tehomaksu on nyt määräytynyt juuri lataamisen takia ja milloin se on nyt tullut vaikka siitä, että meillä on sattunut olemaan se taloyhtiön kellarissa oleva sauna päällä ja vielä jonkinnäköinen luiskalämmitys osunut siihen samaan hetkeen tai muuta vastaavaa. Silloin on iso vaara siitä, että autottomat osakkaatkin joutuu ikään kuin maksamaan niitä tehomaksuja, tai sitten toinen vaara on se, että sitten lataajilta rokotellaan niitä liikaa. Jos me tehdään fiksusti se järjestelmä, niin me voidaan tehdä sinne semmoiset keskusmuutokset, mikä mahdollistaa sen, että voidaan ottaa sinne toinen tai yksi lisää, onhan siellä jo valmiiksi vaikka kuinka paljon niitä verkkoyhtiön mittareita. Otetaan sinne yksi lisää ja laitetaan se sähköautojen latausinfra sen taakse. Kun sen mittarin takana ei ole mitään muuta kuin ne latauspisteet, niin silloin kaikki siitä mittarista kohdistuvat kulut, siirron kilowattiperusteiset maksut, sähköenergia, perusmaksut ja sitten ne mahdolliset tehomaksut, ne on helppo kohdistaa vain sinne lataajien maksettavaksi. Sitten on tämmöinen strategia, miten niitä vältellään ensin niitä tehomaksuja. Eli rajaa ensin ja hallitse myöhemmin. Sanoin tuossa aikaisemmin, että se 3 kertaa 63 ampeeria on semmoinen raja, että sen kokoisella mittarin etuvarokkeella voidaan ostaa yleissiirrolla se sähkö. Eli ei tule tehomaksuja suurimmalla osalla verkkoyhtiöistä. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että me saadaan siihen noin 44 kilowattia tehoa, mikä on nyt täysin riittävä, sanotaan, että 10 autolle. Vähän sitten riippuu siitä, miten se lataajien
niin kuin osuminen samaan aikaan lataukseen jaksottuu, miten paljon kukin lataaja keskimäärin päivässä tarvii, niin se voi ihan hyvin olla, että tuolla 3x6,3 mennään jopa 20kin lataa. Ja mä puhun näissä määrissä nyt täyssähköautoista, että sitten ladattavat hybridit monesti ottaa aika paljon vähemmän. No sitten kun me saavutetaan se määrä, että meillä on jo niin paljon niitä lataajia siellä, että alkaa tulla murinaa, että nyt ei enää niin kuin riitä, että ei ole aamulla niin paljon virtaa akussa, että mä pääsisin töihin sillä, että alkaa harmittaa. No sitten vasta muutetaan se ostotapa tehosiirrolle, ja sitten se, missä niin kuin tässä kohtaa tulee yleensä ne pahat mokat, on se, että kun me ollaan rakennettu latausinfra esimerkiksi 60 autopaikalle, ja meillä on siellä vaikka se 20 lataajaa, niin sitten niille 20 lataajalle annetaan kaikki se teho, mihin se järjestelmä on rakennettu. Eli jos me ollaan vaikka ajateltu 3x250 ampeeria, eli 173 kilowattia siksi tehoksi, mikä tullaan tarvitsemaan, kun siellä on 60 sähköautoa, niin kun me lyödään se sama teho vaan niille 20, niiden 20 jaettavaksi, niin siitähän kertyy aika iso potti. Itse asiassa aika lailla 3 kertaa suurempi potti kuin mitä niin kuin olisi, jos se mitoitettaisiin järkevästi. Ja tätähän pystytään ihan kuormahallinnalla hallitsemaan. Eli mennään sinne järjestelmän asetuksiin, asetetaan sieltä se kuormanhallinnan antava maksimiteho sillä tavalla sopivaksi, että se vastaa niiden lataajien tarpeita, mutta ei kuitenkaan ammu yli sillä tavalla, että sieltä niin kuin tulee ihan turhanpäiväisen paljon tehoja samaan aikaan. Mä oon tehnyt itse tämmöisen tehomaksulaskurin, jolla pystyy simuloimaan sitä tehomaksun määrää sen lataajien määrän ja latausjärjestelmän maksimitehon mukaan. Ja tässä kuvassa näkyy nyt tilanne, kun mä esittelin sen Vihdin Nummelasta, jos lähdettäisiin liikkeelle, niin ajatellaan, että meillä on 20 lataajaa, me ollaan juuri menty sen tehosiirron piiriin, ettei ole enää yleissiirto riittänyt se 3x6,3, ollaan annettu 66 kilowattia tehoa sinne, eli toisin sanoen tunnissa saadaan tuommoinen vajaa 17 kilometriä kaikki ne lataushäviöineen lisää, niin silloin siitä tulisi kuukaudessa vajaa 20 maksettavaa per lataaja. Niin tässä niin kuin nyt näkee sitten sen skaalan. Tosta kun me lähdetään, tulee lisää lataajia, nostetaan pikkuhiljaa sitä tehoa. Mitä enemmän meillä on siellä latauskentässä lataajia, sen paremmin se lataaminen hajaantuu. Kaikki ei lataa ihan joka päivä, tullaan eri aikaan lataukseen, niin siitä tuo tehomaksukin putoo. Sanoisin, että jos on vaikka 100 lataajan kenttä, niin kyllä me päästäisiin jo niin kuin lähemmäs 10 kuin 20 Carunan alueellakin niin, että kaikki sais varmasti vielä sen, mitä sieltä tarvitsevat. Tuolla on nytten Espoo, Helsinki, Vantaa ja Carunan alue voi käydä kurkkaamassa. Löytyy ihan evlataa.fi ja etusivulta. Niin voi testailla itse ja simuloida. Aika kätevä siihen kuormanhallinnan asettelun niin kuin apuvälineeksi. No nyt siihen latausjärjestelmän rakentamiseen pitää sen verran kiinnittää huomiota, että aika paljon liikkuu semmoistakin juttua, että pitäisi olla vain hitaita latauspisteitä, eli sukolatausta tai tämmöistä, että sitten ei tule niitä tehomaksuja. Ja sehän pitää alkuun paikkansa, kun on vain muutama lataaja, kun ne ei kukaan saa sieltä paljon, niin silloinhan ei mennä niin nopeasti niille tehomaksuille, mutta sitten etenkin jos teillä nyt on vaikka 100, 200, jopa 300 autopaikan tämmöinen isompi pysäköintialue tai parkkihalli, niin se tilanne muuttuu aika radikaalisti, kun se hidas lataaminen aiheuttaa sen, että se auto voi olla puoli vuorokautta latauksessa saadakseen 100 kilometrin edestä latausta akkuun. Ja
se sitten tekee väkisinkin sen, että melkein kaikki ne autot ovat samaan aikaan latauksessa. Eli siellä on usein samaan aikaan kaikki autot latauksessa tekemässä sen huipputehopiikin. Sen sijaan, jos me pystyttäisiin tarjoilemaan, kun joku tulee lataukseen, niin 11 kilowatilla esimerkiksi tehoa, niin sehän saa parissa tunnissa jo 100 kilsaa. Ja jos sillä on vaikka vaan se 100 kilsan vaje siinä akussa, niin se akku täyttyy parissa tunnissa, se lopettaa lataamisen, se ei ole enää kuormittamassa sitä, ja seuraaville vapautuu tehoa. Sillä tavalla me saadaan tehokkaasti, nopeasti ladattua niitä autoja ja saadaan niitä pois sieltä niin kuin syömästä sitä kokonaiskapasiteettia, mikä tekee sitten sen, että me voidaan pitää sitä järjestelmän kokonaistehoa pienempänä kuin mitä meillä olisi pakko olla näillä hidaslatauksilla. Jos niillä pitäisi yhtä pienenä lopulta sitä kokonaistehoa, niin se tekisi sen, että jotkut olisi jonossa eivätkä saisi yhtään mitään sitten koko sen yön aikana. Nyt me ollaan käyty läpi se, mitä pystyy hyvin tyhmälläkin latausjärjestelmällä tekemään. Eli kunhan nyt vaan se kuormanhallinta löytyy, niin on kyse sen asettelusta ja sitten siitä oikeasta sähkönsiirron ostotariffista, sen valinnasta ja varokekoosta. Mutta nyt täytyy ymmärtää, että tätä sähkömarkkinalakiakin muutetaan sen takia, että mehän mennään ihan erilaiseen energiainfrastruktuuriin, kun siirrytään uusiutuviin energioihin. Me tullaan tarvitsemaan kysyntäjoustoa, ei sähkö ole mihinkään loppumassa, mutta tulee niitä hetkiä, kun se on vähän tiukemmilla, ja sitten on taas niitä hetkiä, kun se on yltäkylläistä. Ja meillä on paljon jo latausoperaattoreita Suomessa, jotka koko ajan tekee kehitystyötä näiden asioiden eteen. Eli varmasti meillä tulee tulevaisuudessa kysyntäjoustoa, jopa kaksisuuntaista latausta, kaikkea tämmöistä. Eli kun kuormitus verkon alueella on kovaa, tuotanto on vähäistä, niin sitten tehdäänkin semmoinen temppu, että lataukset esimerkiksi vartiksi seis tai paljon lyhyemmäksikin ajaksi, mutta jo ihan näihin tehomaksuihin operaattorit löytyy, että esimerkiksi Vatteryllä on tuommoinen tehoindeksi, että he vahtivat taloyhtiön puolesta sitä järkevintä huipputehoa ja sitten ehdottavat, että sen mukaan asetella sitä kuormanhallintaa. Koticharge on jo kehittänyt laskutusta silleen, että he pystyvät jyvittämään niitä tehomaksuja sen piikkitehon aikana lataaville, tämän tyyppisiä asioita. Kaikilla on kehitteillä tähän liittyen energianhallintapalveluita. Mutta tämä on nyt sitten tärkeä osa, että pääsee hyötymään niistä latausoperaattorien palveluista, niin se latausjärjestelmä pitäisi rakentaa tämmöisten natiivien OCPP-protokollaa puhuvien latausasemien varaan. Silloin varmistetaan se, että kun näitä tulevaisuuden palveluita tulee, liittyy ne sitten tehomaksuihin, kysyntäjoustoon, mihin tahansa, niin se latausasema ja latausoperaattori pääsevät suoraan netin yli toisiinsa kiinni. Ja markkinoilla on valitettavan paljon tämmöisiä laitevalmistajan pilvipalveluun sidottuja latausasemia, mikä tarkoittaa sitä, että se latausoperaattori ei välttämättä pääse kaikilla ominaisuuksillaan sen pilven läpi sinne latausasemaan. Se laitevalmistaja voi päättää yhtäkkiä tehdä mitä tahansa sillä pilvelle. Ja on jopa tietysti se riski, että jos se laitevalmistaja menee konkurssiin, että katoaako se pilvi. Jos se katoaa, niin eihän se operaattori sitten sinne enää pääse. Eli jos haluaa nyt niin, että ei tule yllätetyksi tulevaisuudessa, niin natiivi OCPP eli Open Charging Point Protocol, keskusteluprotokolla, niin että latausoperaattori pääsee suoraan internetyhteyden yli sinne latausasemaan, latausaseman piirilevylle asti. Ja laitevalikoimaahan siihen löytyy jo paljon. On
useita valmistajia. Se kannattaa tietysti huomata, että on valmistajia, jotka valmistavat OCPP-latausasemia, mutta koko heidän valikoimansa ei välttämättä ole OCPP-latausasemia. Tässäpä se oikeastaan oli. Suosittelen, että kannattaa tarkastaa se, maksaako oma taloyhtiö jo turhaan niitä tehomaksuja. Se on helppo kysyä sähköverkkoyhtiöltä tuntitehotiedot ja katselee sieltä, että onko ne tuntitehotiedot niin korkeita, että pitäisi olla yli 3 × 63 ampeerinen varoke. Ja sitten tietysti sähköautojen latausinfran hankinnassa, niin se oikea mitoitus siihen latausinfraan ammattilaisen tekemänä, sitten käyttöönotossa huolehtia, että jos siellä nyt on enintään se 10 ladattavaa autoa, niin aloittakaa sillä yleissiirrolla. Ja sitten kun se lataajien määrä kasvaa, niin sitten hallitaan sillä kuormanhallinnalla sitä tehohuippua. Kannattaa käyttää niitä mun tekemiä laskureita. Ja sitten tietysti tämä, että varmista ne tulevaisuuden palvelut, natiivit OCPP-latausasemat. Nyt moni taloyhtiö on ollut vähän niin kuin löysät housussa sen takia, kun ovat huomanneet, että pitääkin alkaa maksaa tämmöisiä tehomaksuja, niin vastaavia yllätyksiä tulee kyllä aivan taatusti vielä seuraavan vuosikymmenen aikana muissa asioissa, mutta niihin pystyy varautumaan. Se oli tällä kertaa tässä. Kiitoksia.